Hyvät itsenäisyyspäivää Teneriffalla viettävät suomalaiset. Suomen kansalaisilla on aina oikeus palata takaisin kotiin, kotimaahan. Tämän tärkeän viestin antoi meidän valtiojohdomme keväällä 2020, aikana jolloin ihmisten kokoontumista ja kulkemista alettiin rajoittamaan ja valtioiden välisiä rajoja sulkemaan koronapandemian johdosta. Oikeus palata kotiin, kotimaahan, on kuin evankeliumia meille, jotka vietämme itsenäisyyspäivää ulkomailla. Tällainen viesti nimittäin muistuttaa meitä siitä, missä meidän juuremme on, missä meidän kotimme ja kotimaamme on. Samalla se antaa rohkeuden lähteä liikkeelle, kun tuntee, että aina on tervetullut takaisin. Kodista ja kotiin palusta puhui usein myös vapahtajamme. Risti, joka löytyy Suomen lipusta, muistuttaa meitä siitä, että Kristus on antanut meille toivon päästä kerran taivaan kotiin. Toivon perustalle me saamme tulevaisuuttamme rakentaa ja samalla muistaa kiitollisina menneitä sukupolvia kaikesta siitä työstä, mitä he ovat tehneet maamme ja kansamme hyväksi. Haluan toivottaa sinulle siunattua ja hyvää itsenäisyyspäivää. Arvoisat suomalaiset, tänään vietämme Suomen isänmaamme 104-vuotisjuhlapäivää. Juhlajumalan palveluksia ja itsenäisyyspäivän vastaanottoja järjestetään eri puolilla Suomea vallitsevien koronarajoitusten puitteissa. Siniristiliput liehuvat 104-vuotiaan Suomineidon kunniaksi. Suomen lippu symboloi rohkeutta, jonka avulla aikanaan itsenäisyyttä puolustettiin, ja perisuomalaista sisua, jonka voimalla Suomi sitten sotien jälkeen uudelleen rakennettiin. Suomi on valtio, jossa on demokraattinen järjestelmä, ihmisillä kansalaisoikeudet ja tasa-arvo. Itsenäisyyden ansiosta meillä on tänä päivänä oma kieli, kulttuuri, rauha ja vapaus. Usein ihmettelen sitä, mikä saa suomalaiset liikkeelle juuri itsenäisyyspäivänä eri puolilla Suomea ja maailmaa. Tällä voimalla on nimi. Se on isänmaan rakkaus. Se on rakkautta tätä maata ja kaikkia sen asukkaita kohtaan. Se on rakkautta omaa perhettä, vanhempia ja lapsia kohtaan. Se on rakkautta niitä esivanhempia kohtaan, jotka omin käsin rajosivat pellot ja rakensivat talot. Se on rakkautta niitä tulevia lapsia, sukupolvia kohtaan, jotka joskus tätä maata asuttavat. Ja se on rakkautta Suomen luontoa kohtaan. Tämä päivä, itsenäisyyspäivä, on kunnianosoitus isänmaan rakkautta kohtaan. Se on kunnianosoitus kaikkia sitä kohtaan, joka on pyhää.
Vaikka historiamme raskaimmista vuosista on jo aikaa, eivät suomalaiset ole unohtaneet maan itsenäisyyden vuoksi tehtyjä uhrauksia. Suomen liput liehuvat saloissa ja 100 kynttilät syttivät sankarihaudoille. Veteraanin iltahuuto laulu kaikuu juhlissa. Kertokaa lapsen lapsille lauluin, himmetä ei muistot saa. Tenerifen Suomi-kerholla on jälleen ollut ilo ja kunnia olla järjestämässä yhdessä Puerto de la Cruzin kaupungin sekä Tenerifan evankelisuutelaisen seurakunnan kanssa suomalaisten itsenäisyyspäivää juhlaa. Näin virtuaalisesti tällä Tenerifan saarella Puerto de la Cruzissa. Historian juuria muistellaan myös espanjalaisissa kodeissa, sillä tänään vietetään Espanjan perustuslain päivää. Tenerifen Suomi-kerhon yhtenä olennaisena tavoitteena on edistää suomalaisten ja espanjalaisten ystävyyssuhteita sekä Espanjan ja erityisesti Tenerifan tuntemusta. Me suomalaiset olemme ottaneet tämän saaren omaksemme. Luonto kaikessa kauneudessaan, ystävälliset ihmiset, meri ja jylhä teide kiehtoo meitä vuodesta toiseen. Olemme etuoikeutettuja, kun saamme viettää talvikuukaudet täällä meille monelle niin rakkaalla Tenerifan saarella. Tänään Suomen itsenäisyyspäivänä sinivalkoiset kynttilät syttyvät ikkunoilla illan hämärtyessä. Maamme laulu kajahtaa eri puolilla Suomea kiitoksena isänmaasta ja sen eteen tehdyistä urotöistä. Ei Laaksoa, ei Kukkulaa, ei vettä rantaa rakkaampaa kuin kotimaa tää pohjoinen, maa kallis isien. Tenerifen Suomi-kerhon puolesta, hyvät suomalaiset, toivotaan teille rauhallista, iloista, toiveikasta itsenäisyyspäivää. Y feliz día de la Constitución. Desde aquí, desde esta, tu casa, desde nuestro Ayuntamiento de Puerto La Cruz, en este extraordinario patio del exconvento de Santo Domingo, queremos felicitar a toda la comunidad finlandesa del municipio. Un día tan importante como el de hoy, el día de su independencia. La situación sanitaria nos impide celebrar este día como veníamos haciendo tradicionalmente, en una plaza pública, con un brindis, escuchando sus músicas, conociendo su cultura. Sin embargo, tenemos que hacerlo a través de estos medios, pero con la misma ilusión, con el mismo cariño y con la misma intención para que sientan a Puerto de la Cruz muy cerca de sus corazones. Feliz Día de la Independencia a toda la comunidad finlandesa de Puerto de la Cruz. Maistuu